Jos ja kun ilman muuta osallistut nyt loppuviikosta kuntoliikunnan kansainvälisiin olympialaisiin täällä Tampereella, niin siinä repussa, jonka jokainen osallistuja saa, siinä on olympiapassi, jossa on QR-koodilla varustettu Nysse-kortti. Eli voit matkustaa sillä sen päivän aikana Nyssellä niin paljon kuin sielu sietää tässä kaupungin alueella. Sen lisäksi siellä on täytettävä Tampereen veden hieno vesipullo. Meillähän voidaan juoda hanavettä ihan turvallisesti täällä Suomessa ja siitä me ollaan ylpeitä. Siellä on myöskin teepaita, komeen värinen. Eikö sovikin mulle oikein hyvin? Tämä on blondeille sopiva väri, mutta tiedättekö mitä? Tämä sopii myöskin tummatukkasille oikein hyvin ja punatukkasille tämä on varsinkin oikein mainio juttu. Mitä siellä vielä muuta on? Siellä on kontrollikorttia ja jotain yleisohjeita, mutta sitten meillä ei ole kovin paljon myytävää tavaraa. Näitä pulloja saa ostaa 2 euron hintaan, jos ei osallistu olympialaisiin, tai jos haluaa, niin kuin yksi rouva osti näitä kaikkia 5 kappaletta koko perheen jäsenille. Tai saa tämmöisen hienon lippalakin. Tämä on hyvä, kun meillä on varattu auringonpaistetta nyt koko loppuviikoksi, niin tämä lippa suojaa hyvin. Paida ja tämän lakin hinta on 20 euroa, jos sen ostaa. Ja tämä oli vain 2 euron hintainen tämä pullo. Että tuolla infopisteessä täällä Kisakylässä keskustorilla näitä sitten on saatavilla. Tervetuloa tänne poikkeamaan.